Nyt on taas tullut sen aika, ai minkä sen, no uuden haastevideo, nyt haasteena on Älä tunne hyvää oloa haaste, okay, ehkä vähän outo suomennos, mutta en mä oikein keksinyt parempaa kautta, nyt mennään tällaiset tällä kertaa. Eli mikä on homman nimi, niin me tsekataan kohta video, missä on tällaisia tyydyttäviä klippejä, mutta sun sekä mun haaste on se, että meillä ei tulisi mitään hyvää oloa tämän videon aikana siltikä. Miksi just tällainen haaste, älä edes kysy, tuli vaan niinku mieleen, kun löysin tällaisen videon netistä. Ja mut hei, jos sä tykkäät tästä videosta, sul tulee parempi fiilis tämän videon jälkeen, ainakin mulle tulee, jos ei sulle edes, jollekin tulee kuitenkin hyvä fiilis tykkäyksestä, joka tapaa. Ja tilaa ihmeessä kanava, jos oot vielä uusi täällä. 100K lähenee päivä päivältä. Kiitos kaikille uusille sekä totta kai myöskin vanhoille tilaajille. Mutta eipä kai siinä, pistetään tästä kuuloke vaan toiseen korvaan totta kai. Ja pistä ihmeessä kommentti, kun oot tsekannut tämän videon, että tuliko sulle tästä haasteesta hyvä olo vai ei, että onnistuitko haasteessa vai et. Yksi tippi, jos tulee liian hyvä fiilis muuten, niin tsekkaa mun naama aina välillä. Se voi auttaa niin kun, tuomaan huonon olon. No okei, olipa taas kivasti sanottu, en mä tiedä. Nyt siihen itse videoon. Vitsit, toi näyttää kivalta. Siis ei tietenkään näytä, ei missään nimessä. Toi on aivan järkyttävä, mä vihaan tollasta. Et ei todellakaan tule hyvää fiilistä tosta ainakaan, ei missään nimessä. No tää on semmonen haaste periaatteessa, että niinku ei tässä pysty suoraan sanomaan, että niinku onnistuko vai ei silleen toisen puolesta ainakaan. Mutta ainakin taustamusiikki on kunnossa, että tota noin, niin jos ei mikään muu tässä videossa ole kunnossa, niin musiikkia löytyy. Ei vitsit! Hei, lopettakaa! Tää näyttää liian siistiltä. Se, että miten toi imuri just ja just mahtuu. On ihan kuin tois niinku luotu toi lipaston tota noin, alusta, tai toi, niinku, toi lipaston alla oli tommonen niinku tila. Ihan kuin se olisi luotu imurille, niinku, että just ton kokoinen imuri sinne mahtuu. No ehkä se onkin suunniteltu osittain silleen, niinku, miksei, mutta siis toi vaan näytti jotenkin siistiltä. Tai edelleenkin todella järkyttävältä, ei missään nimessä siistiltä ainakaan. Ammattilaisen käsissä ihan siistin näköistä. Hetkonen, frisbee tosta pyörimään tota kehää. Ja se vielä osuu tohon pulloonkin. Siis toi oli ihan jotain niinku tyyliin Dude Perfect -tason juttu. Et okei, toi ollut se kanava vissiin, mutta siis kuitenkin. Siis ihan samantyyppisen nekin tekee, et niinku todella vakuuttava. Tai siis ei ollut. En nauttinut yhtään tostakaan. Kattokaa nyt kuinka siististi toi vaan niinku valuu tolleen. Meitsikin niinku samalla tavalla kuin toi valoo, niin mäkin valoon ihan täysin. Tulee semmonen vetelä olo, kun katsoo, niin semmonen tosi niinku rentoutunut fiilis tulee näistä pätkistä. Ja sielläkin tota noin millin tarkkaa työtä, kun ammattilainen tota noin vauhdissa, niin se onnistuu, totta kai. Ja mitäs sitten? Ilmapallo. No okei, toi ei ollut mikään kyllä normi ilmapallo, mutta tota noin, niin hetkonen. Kyllä tuohon ilmapallo on, mutta oliko se täytetty sitten jollain vai? Voiko se näyttää tolta, kun tuossa on noin kova hidastus? Ei, kyllä siellä jotain sisällä oli ihan se. Se oli vesi-ilmapallo vissiin joo. Nyt on lähellä. Ei se osu siihen, koska nämä on tällaisia klippejä, missä ei osu siihen yksinkertaisesti. Auton peräluukku on niinku ihan, ei puhuttaisi mistään sentistä. Mut ei osunut, niin ei osunut. Olisi voinut käydä pahemminkin. Meidän kunnon tota noin, niin lommo tosta tulisi, jos osuisi kunnolla. Ja siinä sitten joku kunnon wow! Okay. Tuntuu, että noi tota noin, niin tyypitkin tuolla taustalla, varsinkin toi yksäjä tuolla, niin, tota noin, niin vähän ihmetteli, että se pursuakin noin pahasti. Et eka tuolla ihan niinku rauhallisesti, ei mitään ihan chillisti, mut sit kohta lähtee. Kattokaa tota tyyppiä. Se niinku kattoo, menee vähän taaksepäin silleen, mikä sieltä nousee oikein. En tiedä mikä reaktio tuossa oli kyseessä, mitä aineita tuossa oli käytettynä, mutta aika jännä ilmiö joka tapauksessa. Mitä ihmettä? Mä en tiedä miten toi on toteutettu, mutta näyttää todella epämiellyttävältä totta kai. En taaskaan nauttinut millään tasolla tostakaan. Tää on vaan siistin näköistä jotenkin, kun kortit menee tolleen. Wow. Tossa vaiheessa jo niinku, no nyt tuli kyllä hyvä fiilis jo. Mä hävisin viimeistään tässä vaiheessa haasteen. Toi kun noi kortit levis tolleen. Se oli vaan jotain niinku magiikkaa. Pakko katsoa uudestaan, siis kattokaa nyt. Tää kohta kun lähtee tosta. Jotenkin semmonen todella, en mä tiedä miksi tätä fiilistä edes kuvailla. Se vaan näytti jotenkin niin siistiltä.
mikäs 2 kilon siihka siellä nyt sitten on päätynyt veteen. Wow. Toi näyttää kyllä oikeesti aika... Mitä mikä, jos joku tietää, mikä kala toi oli, siika se ei ole siis oikeesti, mutta pistäkää kommentteja. Jos joku niinku kalatietäjä, niin hei, kertokaa mulle. Aika siistejä noi maalit. Nyt mä voin sanoa, että on niinku siistejä, kun mä hävisin tämän haasteen jo periaatteessa. Eikä mä ois haittaa, että mä hävisin. Nää on vaan rentoja klippejä yksinkertaisesti. Siis toi niinku näyttää siltä, että toi ei ole kovinkaan tarkka tossa, mitä se maalailee. Sit kun se ottaa se pois tosta jonkun suojan, niin sit se onkin niinku ihan perfekto. Okei, tää oli tän videon thumbnailissakin käytössä ja en mä kyllä yhtään ihmettele, että onhan toi houkutteleva kuva. Ja Sale, mäkin käytän ehkä tota samaa kuvaa. Mutta joo. Ei toi nyt kovinkaan smoothisti noita leikkaa välttämättä, mutta no ainakin jotenkuten. Hetkonen, mitä tuolta valoo? Ei sitä valu yhtään mikään, kun se on kasvi, joka nousee. Kyllä. Toi vaan vähän nopeutettu toi ilmiö, mutta siis ihan siistin näköinen. Sieltä lähti juuret menemään ja jaa. Okei, selvä. Ja sit taas vähän maalauspuuhia. Tästä tulee Saleen joku semmonen samanlainen, semmonen joku laattajuttu. Joo, no tota mä just meinasinkin. Joo, me vähän niinku tajuttiin tää pointti jo näissä laatoissa, et ehkä näitä on nyt vähän liikaa. Mikä ero tässä on käytännössä siihen edelliseen? Tää on ihan sama käytännössä, eri kuvio vaan, siis joo, näyttää tähän siistiltä. Okei, sit leikataan taas. Tää on niinku justeika melkein leikattu oikein puoliksi. Se ei oo niin helppoa, miltä se näyttää välttämättä. Niin mitä te kyllä tiedätte sukulaisjuhlissa, siellä on aina se joku, joka leikkaa sen kakun väärin, leikkaa väärästä kohtaa. Yleensä se on mun suvussa mun pikkuveli, se ei osaa koskaan leikata kakkua, että se leikkaa miten sattuu. Okei, en mä tiedä, kyllä se välillä vähän leikkaa miten sattuu, mut sit kun on oikeesti niinku taitava leikkaaja, niin sitä pitää arvostaa, sille pitää nostaa kuvitteellista hattua vähintäänkin. No sieltä lähti valumaan tolleen todella rentouttavasti. Ja siinä sitten pikkusen pestään kukkia ja kukkaruukkua. Tai en tiedä, onko toi ruukku enää tossa, vai se vähän isompi tommonen. Kai se ruukuks voidaan silti kutsua. En mä tiedä. Hetkonen, mikä juttu tää nyt on? Ihan kun taisi joku... Onks toi joku tommonen niinku tavallaan pienoismalli, niinku tässä on uima-allas, tossa on niinku rantatuolit. Joku vesiputouksen tapainen juttu. Mut siis tommonen pienoismalli, koristejuttu, kaiketi. Okei, se on ylipäätänsä aika siisti. Näkispä ton silleen niinku isompana vielä, että niinku miltä se näyttää kauempaa kuvattuna. Mitä tossa oli aika niinku läheltä kuvattu sitä. Mutta joo. Mitäs nyt duunaillaan oikein? Sitten jotain pientä kuviointia. Onks se jotain suklaalehmiä vai... Onks se tehty suklaasta, en mä tiedä. Ei ku mitä lehmiä, kun siis En mä lehmiä... Hevosilta ne näyttää eniten. Hetkonen, mitä eläimiä noi on? Mun täytyy nyt siikata. Lehmä, se tuli ihan vaan vahingossa. En mä kyllä tiedä, mikä eläin toi on. En mä ainakaan tosta tunnista. Ja onks ne suklaata, en mä tiedä. Kuitenkin lässähtää tolleen ja sulaa toho. Onks ne hevosia? Ne näyttää musta hevosilta ainakin. Jos te tiedätte, niin let me know tuolla kommenteissa. Mä voisin vaan niinku nukahtaa tähän. Tai teki niin sellaista niinku miellyttävää katsottavaa tää koko video. Että tässä ei niinku ainakaan ehdi tulemaan mitään ei miettimään maailman murheita, kun katsoo vaan näitä klippejä. Joka ikinen on sille omalla tavallaan niinku tyydyttävä klippi. Miten voi olla vihane, jos tsiikaa näitä videoita? Ei varmaan oikeesti mitenkään. Ja nyt saavutmekin tämän videon loppuun. Ainakin mulla on nyt tosi semmonen rento fiilis, että niinku ei jaksa murehtia yhtään mitään. Ja hei, jos tää piristi sun päivää nää klipit, niin jaatta vaikka sun kaverille on myös ehkä huono päivä, niin sekin saa tästä jotain ehkä nautintoa. Tai sitten ei, en mä tiedä. Jos pidit tästä videosta, droppaa ihmeessä tää videon tykkäys. Tilaa kanava tosta alta, jos olet vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi videon. Feilasin tän haasteen, se on moro! Man, it's funny how this happened though. Thought I'd be a lawyer, now I'm stacking off a rapping show. Yes, it's in my blood to pack a venue bag and ravage hoes. So when you see my name, just know I ain't some fucking average.